Joo, tervetuloa historian pariin. Ja meillä on uusi bändi tässä käsittelyssä, tämmönen kuin Axel Rudi Pell. Ja kaverihan on saksalainen ja perustanut tämän soolouransa 89 heavy metallia ja power metallia. Ja sanoisinko, että niin kuin voisin sanoa, että aika laaja alasta levyä on tullut ja aika laaja ja laajamaisestikin. Hetkonen vaan, kun minä tämän kameran taas saa viritetty oikealle tavalle. Nykyään tämän kameran kanssa on enemmän ongelmia kuin videoiden muiden tekemistä, kun se kuattuilee vaikka kuinka. No, perkele pysymys. No nyt se ekoa. Joo, niin tosiaan Axel Rudi Pell 89 ja kaverihan soitti ennen. Niin, Axel Rudi Pell on germani eli saksalainen kitaristi, syntynyt 27.6.60 ja soitti semmoisessa bändissä ennen kuin tähän kuin Steeler ja soolouralle lähti tosiaan 89 ja sen jälkeen se niin sanottu ex-Steelerinkin siinä, mitä nyt on tämä ollut, niin sitten on ollut aika hurjaa. Sanoisinko, että aika nousujohteista ja meikäläisellä on sen verran kokemusta kyseisestä kaverista, että tosiaan sillä on niin kuin line-upissa ollut tämmöisiä henkilöitä kuin tietysti itse kitaristina sitten Volker Kraduch bassossa, Fredrik Doenberg keyboardi ja John Giolli on vokaalisti, mutta on siellä ollut muitakin vokaalisteja, mutta sitten Rob Redinelli rummuissa ja kyllähän sitä löytyy kitara, siellä on siis demolla oli Charlie Hun vokaalistina, sitten ensimmäisellä levyllä eli tällä Wild Obsessionilla on Charlie Hun ja Jörg Mikael on rumpali, Völker Grafchak on basso ja John Deisingeri, Thomas Bodo Smodeski on bassossa ollut ja keyboardina Georg Hahn ja Rudiger Göning on ollut keyboardina myös. Eli tämä ensimmäinen silaus. Eli nyt puhutaan ihan ensimmäisestä levystä, joka ilmestyi 89. Levy kulkee nimellä Wild Obsession. Ja sanotaanko näin, että niin, December, eli joulukuun ensimmäinen 89. Ja heavy power metalli on genre, ja tosiaan kappaleita on 10. No, eka kun kuuntelin ja tietenkin tiesin nyt vähän, en tietenkään ollut kunnolla tutustunut tyyppiin, mutta tiesin, että tyyppi on aika kuuluisa niin kuin siinä Steelerissä. Itse kuulu Steeleria joskus ihan helvetin vähän, mutta siis tiedän, että siinä oli Yngviekin Steelerissä. Niin joka tapauksessa siinä oli kitaristina tämä heppu, mutta sitten se lähti tälle soolouralle. Ja tämä 89 levy on muuten jäänyt aivan täysin multa on ihan täysin jäänyt tämä 89 levy niin kuulematta. Ja ensimmäinen biisi jo oli mulle, että tämä on hyvä, tämä on helvetin hyvä, tämä itse asiassa on jumalattoman hyvä levy. Ja taas tuo perkeleen kamera. No niin. Niin anteeksi tuo kameran kanssa ongelma. Niin Wildcat ensimmäinen biisi, ihan saatana hyvä. Siis heavy metal, power metallia aivan parhaimmilla. Ja kyllähän se niin ihmetyttää, että miten tämmöisiä saksalaisia, Saksasta nämä on nämä Teutoni heavy hemmot tullutkin. Ja
89, ja siis mulla ei minkäänlaista tietoa ole tästä bändistä ollut. Jo, silloin tällöin kuullut siis tästä tietenkin, niin tota, mutta siis tämä Axel Rudi-velin tämä Wild Obsession, tämä alku, niin tämä on jo semmoinen tajunnan räjähtävä. Puhumattakaan sitten tästä Call of the Wild Dogs. Mitäs siitä? Perkeleen hyvä biisi sekin. Slave of Love, ihan kurko. Jumalauta, mitä se on, mitä tiluttelut. Siis minkälaiset riffit ja tiluttelut näissä on. Siis aivan uskomaton. Just semmoista, mitä heavy metallin pitää olla. Sitten Cold as Ice. No se on nyt ehkä semmoinen niin kuin huono. Siis tasoltaan niin kuin vähän sille ei niin kuin iske, mutta jumalauta sitten balladi Broken Heart, niin jusum, niin kuin täysin niin kuin menee sydämeen. Ja sitten kun lähtee taas toi Call Her Princess kuutosbiisi, niin uskomattoman taas tiluttelut, ne on ihan loistavia. Sitten Snake Eyes, taas semmoinen biisi, joka menee niin kuin tunteisiin, että humahtaa. Olen niin, kuin niin yllättynyt, että miten tämä näin tasokas oli tämä ensimmäinen levy. Sitten Here You Can Calling Me. Ehkä jotenkin, no, itse asiassa ihan hyvä biisi sekin. Siis nämä kaikki biisit on semmoisia, että nämä, niin kuin, nämä ei mene niin kuin sille ohi, että jaha, no kuunnellaanpa sitä, joo, tämä on tämmöinen. Näistä kuitenkin niin paljon kuitenkin jonkunlainen sanallinen asia niin kuin koskettaa. Sitten niin kuin Return of the Gallup, eli From the Apocalypse of Babylon. Sekin on ihan sairaan hyvä kuulonen biisi. Ja siis tämä eka levy, niin kuin, tämä on niin kuin täyttä niin kuin silleen, että mitä helvettiä siis. Ja ihmettelen siis suuresti, että miten niin kuin, tämä on niin kuin saanut jokaisessa siihen aikaisessa kriitikoiden arvostelussa tai tämmöisissä, niin se on varmaan sanonut joku 2 tähteä 5. Ei, kyllä minä niin kuin heitän suoraan tälle 4 tähteä 5. Ihan siis ehdottomasti niin uskomattomaa kuin se tuntuukin. Me on kuullut kyllä tästä tyypistä, mutta en ole kuunnellut koskaan niin kuin näin, niin kuin, että kokonaisia levyjä. Ehkä on kuullut jonkun toisen levyn, ehkä, mutta en muista kunnolla, ei jäänyt mieleen sille hirveästi, mutta tämä jäi. Esimerkiksi Call Cat ensimmäiseksi ja Snake Eyes ja Broken Heart. Ja, niin ne niin kuin jumahti. Ehdottomasti on, niin kuin, kun näitä aina mietin, että mikä on minun historiakatalogi, mitä aloitan. Ja mikä on semmoinen, mikä niin kuin muillekin saattaisi vaikka niin kuin katsojille niin olla mielenkiintoinen. Että kun minä niin kuin kuuntelen ja arvostelen ja sanon, että kannattaako kuunnella, niin ehdottomasti. Ainakin Axel Rudi Pell on semmoinen, että Wild Obsession teki jo semmoisen vaikutelman, että tästähän lähettää ja lujaa eteenpäin. Eikä siinä vielä kaikki. Minä olen jo kuunnellut 3 näitä tänään, mutta minä en arvostele kuin 1 päivän. Ja voin sanoa, että ei mennyt huonommaksi toisessa levyssä eikä 3. Että siitäpähän sitten taas huomenna lisää, mutta ehdottomasti, jos ei ole kuuntelussa ollut, niin tämä, kun jos miettii, että kun täällä on, niin kuin esimerkiksi jos on ajatellut saksalaista heavy metallia, heavy power metallia, niin jos Saineri on, jota on toinen kollega arvostellut niitä levyjä, niin helvetin hyvä sekin, mutta kyllä jumalauta, että Saksassa osataan kyllä jumalauta tämä heavy metallin, tämä tämmöinen sielu. Ei siinä mitään. Soittajat on helvetin hyviä ja kitaristi on uskomaton. En voi muuta sanoa. Mutta ihan siis oikeasti debyttilevystä ensimmäinen levy, niin olen myyty. 4/5, kyllä. Axel Rudi Pell ja Wild Obsession. Näin se lähtee. Ai että on mukava nämä historiat.